Toukokuussa alkanut Joensuun areenan remontti on nyt viimeistä silausta vaille valmis. Myyntisihteeri Eila Naumanen, miten tämä remontti on sujunut? Kiitos, remontti on sujunut ihan hyvin ja on edennyt aikataulussaan. Ja areena otettiin nyt käyttöön viime torstaina 1. syyskuuta. Ja mitä kaikkea täällä nyt kesän aikana tehtiin? Niin täällä on uusittu nyt kaikki lattiapinnoitteet. Tässä juoksurata-alueilla on mondopinnoite ja tuossa keskialueella plastikjoustomatto. Sen lisäksi joitakin suorituspaikkojen sijaintia on vaihdettu. Ja muun muassa on sitten asennettu uusi heittopressu. Kuinka paljon tämä tuli maksamaan? Noin 1 miljoona euroa. Noin 1 miljoona euroa, eli aika paljon vähemmän kuin alun perin suunniteltiin tai toivottiin, että kyllä, mitä täällä oltaisiin voitu tehdä, mutta sitten päädyttiin tämmöiseen ilmeiseen kompromissiin. Kyllä, kyllä. Eli tosiaan niin, alkuperäisestä suunnitelmasta jäi pois toi upotettu parketti ja tuonne jäähallin puoleisen päädyn huolto-ovi. Sen lisäksi olen ymmärtänyt, että täällä käyttäjäkulttuuriin kiinnitetään jatkossa huomattavasti enemmän huomiota kuin tähän asti. Kertoisitko, mitä tämä tarkoittaa? Käytännössä tarkoittaa sitä, että erityisesti tänne hallitilan tulijoille niin urheilijat tulevat kenttätilaan tuolta puukoppikäytävän päästä tunnelin kautta. Ja sillä turvataan esimerkiksi yleisurheilualueiden käyttö, että se on turvallisempaa. Ja ottelutapahtumissa niin tulemme sitten siirtämään yleisön sisäänkäynnin tuolta kakkoskerroksen kautta. Ja missä alueella yleisö liikkuu, niin kenttäalue tullaan suojaamaan. Ilmeisesti tällaisen yleiseen siisteyteen myös kiinnittää huomioon, että paikat korjataan sitten käytön jälkeen. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Entä nyt sitten areenan lähitulevaisuus, miltä varausten, konserttien ynnä muiden messujen ja muiden tapahtumien suhteen näyttää tällä hetkellä, minne asti varauksia on ja mitä kaikkea täällä tullaan näkemään? Että varauksia on tuonne syksyyn 2013 asti ja nyt tulevana syksynä on useita konsertteja, parit messut ja pari isompaa kokousta, että tuossa muun muassa ensi viikolla on iso maailmanmetsät kohtaavat kongressi. Kiitoksia. Kiitoksia.